Hei moi, tervetuloa peruskurssille. Mennään rataan tutustumiseen. Mennään tänne ykkösesteelle, mä näytän täältä. Eli me seurataan näitä violetteja numeroita. Täältä lähtee ykkösestä. Ja nyt mikä meidän tehtävä tässä on, niin oppia tämä rata ulkoa. Koska sitten kun me kohta mennään koirien kanssa, niin meidän täytyy olla vuorovaikutuksessa koiran kanssa. Mutta sehän ei onnistu, jos me mietitään, että mikä seuraava numero on. Me ollaan silloin pään sisäisessä dialogissa, jolloin se ei onnistu, niin meidän täytyy oppia tämä rata ulkoa. Mun kursseilla on myös semmonen, ja valmennusryhmissä semmonen tapa, että jos unohtaa radan kesken kaiken, niin mä kävin tämmöisen TED Talk luennon tuolla netissä, jossa oli tämmöinen tohtorismies, joka oli tutkinut aihetta, kuinka voi parantaa muistia. Ja hän oli löytänyt tämmöisen BDNF-nimisen proteiinin, joka parantaa muistia. Ja meidän keho tuottaa sitä lankuttaessa tämmöisessä asennossa. Eli joka kerta, jos valmennuksessa joku unohtaa radaa, niin yhdessä unohduksessa tulee aina minuutti lankkua. Niin tutustutaan nyt tähän rataan, niin että me ei tarvitse sitä tehdä, mutta se oikeasti parantaa muistia. Huomattavasti on tulokset parantuneet tämän lankuttamisen myötä. Täältä lähtee ykkönen. Putkeen kakkonen, kulkekaa vaan siinä mukana ja käykää läpi jo saman tien sitä rataa, moi. Täällä on kolmonen, eli seurataan näitä violetteja numeroita. Violetit, joo. Täällä on nelonen, tää putki. Täällä on 5. Tässä menee 6. Täällä 7. 8. Ja täällä 9 viimeinen. Mä annan teille hetken aikaa, niin käykää sitä rataa läpi ja opetelkaa se ulkoa. Sitten meillä alkaa olla ratan tutustuminen käyty, niin me tiedetään nyt missä ne numerot on, niin katsotaan vähän niitä ohjauksia. Pääperiaatehan on se, että koska koirat on nopeampia juoksijoita kuin me ihmiset, niin koira juoksee niin ulkokaarteessa ja ihminen sijoittuu sisäkaarteeseen. Se ei aina ole mahdollista, mutta pyritään siihen, että mahdollisimman usein olisi. Täältä kun rata lähtee ykkösestä, niin kerrotaan, että menetkö tuon hypyn noin, ja sitten mennään putkeen. Ja nyt vaan sitten koitetaan juosta, mutta niin, että kun koira tulee putkesta ulos, ja meidän koirat on nyt aika nuoria tässä agilitissa, ollaan vasta peruskurssilla, niin ei säikäytetä niitä koiria. Jos koira menettää turvallisuuden tunteensa, niin se menettää samalla vapautensa, ja sitten jos me sanotaan, että ei kun sun on pakko tehdä agilitia, niin se menettää motivaationsa. Jotenka ei säikytellä koiria täällä. Annetaan se koira mennä vaan sillä ihan rauhassa ohi näin. Sitten vaihdetaan puolta vaikka siinä edessä tai ihan takana. Tänään vasta harjoitellaan. Sitten jatkuu täältä 3. Mennään putkeen. Ja nyt selkeästi koira juoksee ulkokaarteessa. Me ollaan sisäkaarteessa. Mulla on koira oikeassa kädessä, täällä ohjaan. Ja nyt mä vaihdan koiran vasempaan käteen. Ja sijoitun taas sisäkaarteeseen. Rata jatkuu tonne, vaihan koira oikeaan käteen ja ollaan taas sisäkaarteessa. Ja loppu onkin ihan tämmöstä vaan pyörimistä. Näin. Mut mistä me tiedetään, mitä meidän kannattaa kouluttaa koiralle, mitä meidän tarvii oppia, niin me kokeillaan. Me kokeillaan kerran jokainen vuorolla yhden kerran tämä rata. Saadaan siitä tietoa siitä, että mitä meidän kannattaa tänään tehdä. Ja tätä rataa tehdessä, varsinkin nyt kokeillessa, niin saatte antaa namia vaikka jokaisen esteen jälkeen. Ihan niin monta kertaa kuin haluatte. Ja jaetaan tässä vuorot. Kuka olisi se rohkea ensimmäinen, joka lähtee ykkösenä? Yes. Kuka lähtee kakkosena? Hyvä. Ja sitten 3. Yes. Käydään vielä läpi, kun nyt yksi koira aina suorittaa kerralla ja se on irti, että mitä tapahtuu, jos se koira ei sitten kiinnostukaan tästä agilitista, tulee tervehtimään teidän koiria. Niin ollaan kaikki ihan superrauhallisia. Hengitellään pallejan kautta ja huolehditaan sitä omasta koirasta, rauhoitellaan sitä, että eipä mitään hätää. Ja se, jonka koira on lähtenyt sitten omille teille, niin se ohjaaja tulee määrätietoisesti ja rauhallisesti hakemaan sen oman koiransa pois. Ja miksi me toimitaan näin? Niin me toimitaan siksi, että opetetaan meidän koiria toimimaan tällä tavalla ryhmissä.
koska jonain päivänä, jos me mennään kilpailuihin, niin siellä usein on vain semmoinen kehänauha ulkopuolella ja siellä odottaa muita koiria, niin nyt tässä kun he ovat nuoria, niin on jo hyvä opetella näitä asioita. Mut ruvettapa hommiin. Muut ottaa vuoronsa siellä leiripaikalla ja yksi kerrallaan suorittaa. Sami. Hyvä. Kato vielä kummalta puolella se ykkönen oli. Se oli siltä puolella, joo, hyvä. Noin, hyvä. Kutitusta tuli. Sieltä hyvä yli. Sitten putkee kohti. Hyvä. Sieltä hienosti. Jätä vielä putkeen vaan. Noin, hyvä. Hyvä. Kutitus tuli. Hyvä. Just sinne. Hyvä. Anna vaan mennä sinne. Hyvä. Tosi hienosti. Hyvä. Hyvä puolen vaihto. Noin. Ja vielä viimeinen este. Vielä vähän kukittaa. Ja jes, hienosti. Onko häntä mahdollisesti nypitty vasta kun kutittaa vai onko panta mikä kutittaa, en tiedä, mutta hienosti meni, hyvä. No niin, sitten Legon vuoro. Nyt onkin sellainen tilanne, että Christian tekee ihan ensimmäistä kertaa agilityä. Sinne, hyvä. Lego. Hyvä. Sieltä hyvä. Noin, hyvin meni. Sinne putkee kohti. Tuo vielä siinä. Näytä vaan silleen, että... Juu, okei. Kokeile vielä, mä voin tulla tänne kutsumaan. Lego, tänne päin, Lego, tule. Hyvä. Noin, Lego. Hieno Lego. Noin, anna vaan nami Legolle. Hyvä, ja sitten jatkuu. Siitä, hyvä. Noin, hienosti. Ja noin, hyvä. Hyvä. Ja siellä 8. Ja vielä viimeinen hyppy. Ja vielä vaan tältä puoleen. Hyvä, hienosti. No niin, ensimmäinen rata ikinä tehty. Muy bien. Sieltä lähdettiin matkaan, hyvä. Voit näyttää sille vielä kerran sinne putkeen, mä voin auttaa täältä. Tänne päin. Hyvä. Anna vaan nami. Siitä, hyvä. Näytä vielä.
Näytä vaan vielä. Ympäristössä paljon mielenkiintoisia juttuja. Hyvä. Noin. Hyvin lähti putki rullaamaan hienosti. Melkein. Käy vaan vielä toisessa päässä, niin mä autan tämän putkin kanssa. Sä voit kyllä myös täältä. On niin, tänne päin tule. Ei se haittaa, sä voit tulla sieltäkin noin. Mennä siitä. Käydä vielä. Syötä nameja siellä putken päässä, sille kasvot sinne putken suuntaan. On niin, tänne päin. Tule. Hienosti, annetaan nami siinä. Hyvä, jatketaan sieltä vitoselta. Hyvä. Noin hienosti. Kutsu vaan, kutsu vaan. Hyvä. Hän kysyy, että miksi me mennään sinne. Noin, hyvä. Sieltä yli, hienosti. Se putki meni oikein hyvin. Onni oli siellä. Sekosin nimissä äsken. Kuu oli tässä ja Onni oli tuolla. Ja sieltä Kuuma oli näin. Hyvä, hyvä. Hienosti meni. Okei, nyt me tiedetään mitä meidän koirat osaa ja huomataan, että noi putket on tällä hetkellä aika haastavia. Niin tehdään niin, että käydään asettamassa tänne lautaselle herkut valmiiksi, sitten pistetään tämä sanko päälle ja kerrotaan meidän koiralle, että ei saa itse mennä tätä sankoa ottaa pois, jolloin koira hyvin pian sitten huomaa, että hetkinen, mähän tarvitsen tätä ihmistä, että tämä sanko lähtisi pois. Tällä tavalla me voidaan määritellä tavoite sille koiralle, että mitä tässä kannattaisi tehdä. Ja sitten kun koira menee sen putken, tässä tapauksessa tuo 1 ja 2 on esteet, niin otetaan sanko pois ja annetaan koiran syödä namit. Tulkaa vaan, tehdään ensin teidän samassa järjestyksessä. Sieltä ja saat päästää vapaasti, joo. Voit pistää hihnan siihen putken viereen, niin ei ole tiellä siinä. Siihen hyvä päästä vaan. Ja sitten käy laittaa sinne nami. Anna vaikka syödä 1 nami siitä ensin, että hän ymmärtää, että mitä siinä saa tehdä ja mitä ei. Noin hienosti. Sitten seuraavaksi pistä nameja ja pistä toinen käsi päälle. Noin, hyvä. Sitten tuo sanko asettele siihen sille, että hän sieltä sitten vedät pikkusen sitä kättä pois ja nyt hän saa haistaa sieltä, että siellä ne alla on. Hyvä. Noin hienosti. Sitten mennään tuonne putken toiseen päähän. Ja kun hän menee sen putken, niin tulet perästä ja nostat sen sanko pois. Ja samalla voit kehua sitten. Hyvä, aina vain siellä nami. Minun ohjeet oli vähän hassut. Mä tarkoitan, että tulee sieltä tähän suuntaan. Hyvä. Onni voi tulla sieltä tähän suuntaan sen putken läpi. Hyvä, oikein sieltäkin pääsee varovasti. Ja sitten ota sanko pois ja Onni saa nami. Hienosti, hyvä. 2 namia ehkä riittää, niin ei tule maha täyteen niin nopsaa. Niin pistetään siihen uudet 2 namia. Noin, ja sitten sanko päälle. Hienosti. Nyt tullaan tuon hypyn kautta tuolta. Tullaan 2, joo 1, joo. Ensimmäiset 2 estettä tällä radalla tehdään yhdessä. Joo, mene vaan ja kutsu mukaan Onni miettii, että miten saadaan sanko pois. Hyvä. Sieltä melkein mentiin, nyt mentiin hyppy, hyvä. Sitten putkee kohti. Sinne. Käy vielä näyttää Onnille. Onni miettii, että miksi mennään sinne, koska sanko on täällä kutsu vaan. Tämä on ihan tarkoituksen mukaistakin, että Onni sinne sankolle haluaa tulla kovasti. Sieltä hyvin. Sitten nosta vaan sanko pois. Hienosti. Hyvä. Tehdään se vielä 3. kerran. Se meni hyvin. Samalla tavalla, joo. Hänelle käy tutus pikkuhiljaa mikä tuon sankon merkitys tässä oli ja mitenkä ne namit sieltä saa. Ja hyvä, että herkut maistuu. Se on tärkeää.
Noin just. Noin, se oli vähän haastavaa, mutta nyt ne on siellä piilossa. Sitten mennään ykkösen. Kutsu vaan, kutsu vaan. Hyvä. Ja sitten putkee kohti. Ja nosta vaan sanko pois. Hienosti. Hyvä. Ota lautanen mukaan, niin käytetään sitä lautasta Onnin kanssa jatkossakin. Ne ei mene sekaisin toisten koirien lautasten kanssa. Onni ottaa tähän tauon ja vaihdetaan sitten koira. Näin. Noin, eli nyt me laitetaan tänne lautaselle ne namit ja mä ottaisin sillä, että vaikka tähän käteen nämä ja sitten pidän tämän käden päällä ja pistän näin, niin ettei syntyisi semmoista konfliktia sen kanssa, että niin kuin, hän haluaa tietysti ne namit, että me yritetään tunkea tätä päälle. Pari namia, joo. Noin, hyvä. Sitten päästään vaan hihnasta irti. Ja tullaan toi putki tuolta tähän suuntaan ensimmäisen kerran. Sieltä, noin. Lähteekö Lego tulemaan? Hyvä, ja nosta vaan sanko pois. Hienosti. Hyvä. Noin. Ja kokeilla uudestaan. Hyvä Lego. Hyvä, ja sitten sanko pois. Se meni hienosti. Hyvä. Ja nyt kokeillaan tuolta tuon hypyyn kautta. Ensimmäinen ja toinen, kyllä. Joo, laitetaan sinne nomit kanssa. Sieltä, vielä uudestaan. Hyvä. Putkeen, yes! Ja sieltä sanko pois. Se meni tosi hyvin. Näin, hyvä. Ottakaa vaan lautanen mukaan, niin käytetään Legolle sitä samaa lautasta myöhemminkin. Hienosti, hyvä. Kiitos, että tämä otetaan tähän taukoon. Hyvä. Joo. Eli tänne vaan lautanen ja pari namia tuolta päästä putkeen, ja kun Lego sen suorittaa, niin sitten sanko pois. Näytä vaan, että sinne, näytä vaan sormella, että menee vaan sinne. Juu, näytä vaan. Ja sitten nostetaan sanko pois. Hyvä, nosta sanko pois. Noin, hyvä. Hyvä, ja kokeillaan uudestaan. Ja tässä, täällä päässä putkeen, niin me ikään kuin vaan koitetaan kertoa niillä keinoilla, mitä meillä nyt on koiralle kertoa, että menee vaan läpi. Ja kunhan se ymmärtää, hän kyllä lähtee sitten, ja sitten me nostetaan se sanko pois. Näytät vaan, että sinne vaan. Hyvä, näytä vielä. Jos siinä on nameja siinä kädessä, niin se voi vähän aiheuttaa hämmennystä. Hyvä, kokeile vielä. Hyvä. Pistä jos sulla on nameja kädessä, pistä ne taskuun. Hyvä, tyhjät kädet, kokeile uudestaan. Kokeile vaan uudestaan, mä autan täältä päästä. Joo, siellä se odottelee sinua. Lego, tänne päin, tule. Lego, tule. Lego, hyvä. Hienosti, ja nostetaan tuolta sanko pois. Lego on siellä jossain puolivälissä. Yes, hienosti, hyvä. Noin. Nyt ei heitetty namia, se oli parempi. Kokeillaan uudestaan vielä kolmannen kerran. Siellä sinne takana. Täällä. Kokeile vielä uudestaan.
Lego tänne päin. Lego tänne päin, tule. Lego, hyvä. Yes, hyvä, hyvä. Ja sit sanko pois. Noin hienosti, hyvä. Ja siihen me otetaan tauko. Hyvä. Joo, työskennelläkin tämän putken kanssa. Nyt pistetään namit sinne ja sanko päälle. Noin. Sieltä toisella kädellä sankoa liikutetaan. Onnia kovasti kiinnostelee. Sitten mennään tuonne toiseen päähän. Onni tarkisti, että olihan siellä varmasti karkkeja. Sinne. Sitten kun hän tulee, niin nosta sanko pois. Ja sanko pois. Hienosti. Hyvä. Ne löytyi kuitenkin sieltä. Noin. Pistetään uudet namit. Hyvä. No niin, kokeillaan uudestaan. Kutsu vaan. Onni etsii reittiä, mistä sinne pääsee. Hyvä ja sanko pois. Hyvä. Hyvä. Ja Onnia kutittaa kovasti kaulasta. Kerran vielä. Käy vielä näyttää. Onni tuli tänne pääsi. Hyvä. Voit antaa nami, kun Onni tulee sieltä putkesta. Anna nami. Hyvä. Ja sitten käy vielä uudestaan sinne päähän viemässä. Anna mulle yksi nami, niin mä voin auttaa sua täällä päässä. Kutsu vaan Onni tänne. Hyvä, Onni. Nyt menet sinne toiseen päähän putkeen kutsumaan. Kutsu vaan sieltä, kutsu vaan. Hyvä, nosta sanko pois. Hienosti, hyvä. Ja tähän otetaan tauko. Hyvin meni. Yes. Sinun hihna on siellä takana, siellä. Hyvä. Sitten vien tän. Tämä on muuten tosi mielenkiintoista nähdä teidän työskentelyä, koska tosi monella on noita samoja tunteita, mistä sä äsken puhuit, ja samoja haasteita. Vien tämä ihan tänne ihan lähelle. Päästä vaan irti. Mitä nopeammin hän pääsee vapaaksi, niin sen parempi, koska päästä vaan irti. Me ollaan yhdessä, me ollaan vuorovaikutuksessa, me ei olla hihnassa, koska meillä on tämmöinen tunneside meidän välillä. Noin, sinne pistetään herkut, noin, sitten vie vaan sinne toiseen päähän. Noin, hienosti. Tänne päin. Juhu, noin, hyvä. Nyt kun me pistetään uudet namit ja nyt kun me kuljetetaan tuonne toiseen päähän, niin silloinkin kädet on ihan tyhjät. Et ei seurata nameja, vaan seurataan sinua. No, kun menee vaan, hän lähtee sun perään. Hienosti, hyvä. Vau, tsikavau, ihan superhyvä. No ja sit sä voit tälleen vähän silitelläkin. Ja kaikin keinoin, mitä me niinku voidaan kertoa, että tämä on tosi kiva. Sitten vaan kolmannen kerran sinne, herkut sinne piiloon. Nyt mä kokeilen, että mä en koputtele tätä putkea. Okei, mä koputan. Pistän vaan vielä. Yes, hienosti. Hyvin, noin. Hyvä. Mehän pääsin nuukkiin noin. Hyvä. Sitten näytä hihnaa, että aion pistää sut nyt väliaikaisesti kiinni. Noin, hienosti. Ja sitten siitä saa namiin, kun saa hihna poistettua paikalle. Hyvä. Noin, hienosti. Ja tavan lautanen mukaan. Hyvä.